nyt täytyy lähteä käymään kyllä siellä apteekissa, nimittäin apteekki palvelee. Saadaan pillereitä, että jaksetaan taas elellä vähän eteenpäin. Jotta veri kiertäisi aivoissa ja näitä viisaita ajatuksia lappaisi jatkossakin, tarvitaan primaspaania. Se on verenohennusta varten, jotta veri kiertäisi ja antaisi aivojen pulputa näitä ihania ajatuksia teille kaikille. Sitten me tarvitsemme hieman, olikohan se nyt kolesteroli vai verenpaine, juttu se taisi olla, kun minä heivasin vittuun sen simvastatiin myrkyn, sehän on myrkkyjen myrkky, sitä emme nauti. Ja mennään sitten vaikka tätä sokerin tasapainotuslääkettä hakemaan vähän, että pysyisi. ES-jonnet on lähtenyt moporetkelle. Hienoa. Se on hyvä tapa vaihtaa maisemaa. Teisen puoleen nyt täytyy lähteä apoteekista hakemaan pillereitä. Pillerit parantavat paitsi Orionin kurssia, niin hyvinvointi rakentuu pillereillä Suomen maassa. Hyvinvointi ei rakennu missään nimessä terveellisellä ruokavaliolla eikä millään muullakaan, vaan pillereillä tämä maailma rakentuu paremmaksi. Täällä vähän tuulee, niin kuin näette, niin siinä puu saa kyytiä. Tuulee! Mutta ei se niin vaarallista ole, perkele. Kyllä tämä tuuli. Tämä tuuli ei ole niin vaarallista. Käydäänpäs tsekkailemassa maisemia. Miltä ne maisemat näyttävät. Ai. Mennään nyt tätä kautta sitten perkele. Pitäisi taas keksiä se mäkistartti-lähtöpaikka. Mistä minä pääsen ottamaan sellaisen startin, että minä pääsen jatkamaan matkaa. Kun ei tuo start-moottor toimi, perkele. Joo, eipä sitä nyt viitsi kyllä tota studiotakaan lähteä perässä vetelemään, kun ei tuo startti toimi. Se on vaan oikeesti kyllä nyt täytyy sanoa, että ei onnaa. Kyllä se niin hankalaks vetää tankkaamiset ja kaikki, ei siitä tuu vittu mitään. Kun ei ole startti kunnossansa. En mä jaksa edes vilkutella valoja, mitä vittua niitä vilkuttelemaan. Mikä takia toi yleensä pitää olla toi valo tossa päällä, kun ihan hyvin. Menisikö tosta jo ylös? Taidan mennä tästä jo ylös. Tää on kyllä vähän tyhmä reitti, mutta mitäs täällä on tapahtunut? Täällä on vettä näin perkelee. Onko siihen joku monttu kaivaantunut tai mikä? Mikä siihen on sitten jysähtänyt? Sen pitäisi olla sen apteekin vittu 6 asti auki. Toivottavasti se on 6 asti auki. Mennään tonne noin. Mistähän mä saisin sellaisen mäkilähdön? Pitää taas varmaan saatana perkele soveltaa. Pitää soveltaa niin sanotusti. Frontti kattelee siellä takana. Mitä näkyy? Mitä näkyy? Sieltä on hyvä katsella taakse. Näin. Mennäänpäs tänne.
Mennäänpäs perskeles tänne päin. Taas tässä. Tässä näin. Siellä on näköjään GSM-linkkimasto aivan vieressänsä. No niin, nyt me aletaan olla tässä apteekin kulmalla. Minkäköhän tän saatana jättäis parkkiin? Ihan pieni mäkistartti pitäisi olla kyllä. Se ei tarvi olla kovin kummoinen. Kummoinen ei tarvitse olla, kun tämä lähtee käyntiin. Tossa olisi mäki. Katsotaan, otetaanko tollanen vaihtoehto. Tossa olisi apteekki. Mistähän tästä nyt vittu? Vittu, mä jätän tähän parkkiin. Tässä mä saan tän käyntiin. Tää ei oo kyllä parkkipaikka, mutta tähän mä tän saatana meinasin jättää, että mä täältä joskus perkele pääsen pois. Näin käy, kun käy vittu kääntää avainta. Kuunnelkaa. Mitään ei tapahtua. Mutta tästä mä pääsen jatkaa matkaa näihin kuviin, näihin tunnelmiin.